Me oltiin tekemässä 24 tunnin striimiä Pajulahden liikuntakeskuksessa, jossa triathlon amatööri Jaakko Sahimaa tavoitteli Guinnessin maailmanennätystä. Tavoitteena oli suorittaa mahdollisimman monta supersprint triathlonia 24 tunnin aikana. Sitten mennään. Me aloitettiin päivä 8 aamulla rakentamalla striimitarkkaamo ja laittamalla robokamerat ja ambienssimikit paikalleen, uimahalliin sekä kentän laidalle. Kuvauskalustoon kuuluu 4 Canonin robokameraa, pyöräriki, drone, Sahimaan pyörään kiinnitetty puhelin sekä Canonin C400 Easy Rigillä. Striimiä selosti myös etäyhteyden päässä Juha Pälve. Samalla kun striimi oli käynnissä, mun homma oli kuvata lyhyitä highlight-videoita Sahimaan suorituksesta, joita käytettiin striimissä inserttein. Sahimaa saavutti minimitavoitteen eli 9 täyttä triathlonia jo 9 illalla, mutta päätti tuplata tätä lukemaan. Suoritus jatkui pitkälle yöhön, kunnes 3 aamulla pidettiin parin tunnin tauko, jonka jälkeen taas jatkettiin. 12 tuntia enää ja sitten purku. Jep. Sahimaa saapui viimeisen kerran maaliin kello 11.40 suoritettuaan 18 triathlonia ja tuplaten minimitavoitteen. Vaikka me kuvaajat ei hirveästi urheiltu pyörärikin polkemisen ja muutaman juoksukierroksen lisäksi, oltimme silti aika väsyneet. Siitä huolimatta purku meni sujuvasti ja onnistuneen tapahtuman jälkeen päästiin vihdoinkin ylpeänä nukkumaan. Onnittelut vielä Jaakolle tästä mahtavasta suorituksesta.